No mä yläasteella mietin hirveästi, että mitä mä haluaisin yläasteen jälkeen tehdä. Mulla oli semmoinen tiivis kaveriporukka, josta kaikki halusi mennä lukioon. Ja se ainoa asia, mitä mä tiesin, oli se, että mä en halua mennä lukioon. Mutta onneksi siinä ihan lähellä oli sitten tosiaan Etelä-Pohjanmaan opisto, niin sitä kautta vähän sitten päädyin, että tällainen vaihtoehto oli, niin sinne opiskelemaan nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajaksi. Silloin oli vielä tällä tutkintonimikkeellä. No opistolta sai kyllä todella hyvät valmiudet jatko-opiskeluihin lähtemiseen. Eli mäkin lähdin sitten vielä samana syksynä, kun valmistuin keväällä, niin opiskeleen sosionomiksi ammattikorkeakouluun. Ja musta tuntuu, että opistolla tehtiin esimerkiksi erilaiset kirjalliset työt todella tarkasti ja niihin kiinnitettiin huomiota. Ja meilläkin kuului opintoihin semmoinen ammattikirjallisuuskatsaus, mikä vastasi semmoista pientä opinnäytetyötä siinä opintojen lopussa, mikä sitten taas antoi tosi hyvät valmiudet lähteä sinne korkeakouluun suorittamaan niitä opintoja, kun oli jo tavallaan esimerkiksi akateemisesta viittaustavasta vähän ajatusta, että ne ei tullut niinku ihan uutena juttuna. Et koen, että se oli kyllä niinku hyvä, sai niinku valmiudet näihin jatko-opintoihin. 3 vuodesta opistolla jäi kyllä kaikista parhaiten mieleen niinku viimeisen opintovuoden työharjoittelu ulkomailla. Eli mä menin 3 kuukaudeksi työharjoitteluun Tšekkeihin, sinne paikalliselle nuorisokeskukselle. Työkielenä toimi englanti, että se oli sellaista aluetta siellä Tšekeissä, missä puhuttiin englantia ja nuoretkin osasi jo puhua englantia, että pärjäsin kyllä sillä tosi hyvin. Mutta se on ihan ainutlaatuinen kokemus ja en usko, että olisin pystynyt niinku siinä kohtaa tavallaan täysin omin avuin lähteen tuollaiselle retkelle. Et opistolla oli todella hyvä tämmöisien kansainvälisten asioiden tai kansainvälisiä asioita hoitava opettaja. Ja hän sitten järjesti tätä mahdollisuutta ja tai tähän haettiin apurahaa ja auttoi tavallaan ihan kaikissa konkreettisissa käytännön asioissa. Että sinne ulkomaille oli helppo lähteä. Että itse lähdin sinne 2 opiskelukaverin kanssa ja meillä oli kyllä ihan ikimuistoiset 3 kuukautta, että niitä kyllä kantaa mukana ja muistelee niin kuin näin vuosienkin jälkeen, että se oli kyllä tavallaan semmoista elämän parasta aikaa lähteä sinne uuteen ympäristöön ja siellä tutkia ja sitten taas tutustua siihen paikalliseen nuorisokulttuuriin, mikä on hyvin erilaista, mitä meillä täällä Suomessa, niin siitä kyllä jäi paljon käteen.